Ja oliko siinä iso kangas sitten? Mun iso kangas vetää sitä nyt pidemmän koreen sitten. Pystyy haastamaan Kaitonen tuolla kakkospisteellä. Jarrutuksessa Joonas iso kangas. Paluu vähän yli. Kaitonen vastaa heitti, mutta sai nukukin. Ja kato, Kaitonen sitten uudestaan. Nyt ollaan Kaitosen osalta sitten sisällä. Kolmas paikka ykkönen Kaitosella passut vähän sekaisin ja se oli sitten peli pelattu B-finaaliin tiematka. Luuri hakee siellä vielä Alavarvista ohjausta. Alavarvi maksaa potupotkuna välissä.